Hyvä yleisö, tervetuloa Euroopan hiukkasfysiikan tutkimuskeskus CERNin 70-vuotisjuhlatapahtumaan sekä paikan päälle tänne Helsingin yliopiston tiedekulmaan, että etänä seuraamaan suoraa verkkolähetystä tai sitten myöhemmin tallennetta. Tämän tilaisuuden järjestää Fysiikan tutkimuslaitos HIP. Minä olen HIPin varajohtaja Antti Väikkönen ja juonnan tämän tilaisuuden. Welcome to the 7th year celebratory seminar of CERN, the European Organization for Particle Physics, either in person here at the University of Helsinki Think Corner or online following the live stream or later the recording. The event is organized by Helsinki Institute of Physics HIP. My name is Antti Väikkönen. I'm the Vice Director of HIP and I will be your host in this event. Our program consists of 4 talks and discussion, and we have the great honor to have the Director General of CERN, Dr. Fabiola Gianotti, as our keynote speaker. Dr. Gianotti has just prior to this event been promoted to an honorary doctor of the University of Helsinki. We will start in English, but we'll switch to Finnish later. Aloitamme tilaisuuden englanniksi, mutta vaihdamme suomen kielelle myöhemmin. Ensimmäiseksi meidät tulee toivottamaan tervetulleeksi Helsingin yliopiston vararehtori Jouni Hirvonen. First, the Vice Rector of the University of Helsinki, Jouni Hirvonen, please. It's really great to see so many enthusiastic scientists and people here. So, dear ladies and gentlemen, dear scientists, dear interested citizens, the European Particle Physics Research Centre, CERN, studies the fundamental nature of matter and the universe of the world's largest particle accelerator on the border between Switzerland and France. The working community of thousands of researchers uses equipment worth of billions of euros, the most important of which is the 27-kilometer-long circular particle accelerator located at the depth of 100 meters. It's my great pleasure to introduce and welcome you to listen and discuss what is the surface in particle physics right now and in the future. And as mentioned by previous speaker, it's my very big honor and privilege to introduce the Director General of CERN, a brand new honorary doctor in the Faculty of Philosophy, University of Helsinki, Fabiola Gianotti. Dr. Gianotti is the Director General of CERN, the European Centre for Particle Physics, and the first woman in the position. It was very nice to see the first rector of the university and the female rector of the university and the director Gianotti in the past event 1 hour ago. The Italian Dr. Gianotti received her doctorate at the University of Milan in 1989 and has worked as a physics researcher at CERN since 1994. She's an honorary professor at the University of Edinburgh, a member of the Italian Academy of Sciences, the US National Academy of Sciences, the French Academy of Sciences, the Royal Society of London, the Royal Academy of Science and Arts of Barcelona, and the Royal Irish Academy member. And as of today, also honorary doctorate at the University of Helsinki. Dr. Gianotti has received numerous recognitions and awards. She has worked in several CERN experiments and has been involved in detector research and development, construction, software development, and data analysis. She served for several years as a spokesperson for CERN's ATLAS experiment collaboration and presented the observational results of the discovery of the Higgs boson at CERN in 2012. Director General Fabiola Gianotti has more than 500 peer-reviewed scientific publications and lots of other scientific merits. So
Without further ado, please, Dr. Gianotti, the floor is yours. Thank you very much. Thank you very much for this nice introduction. I'm very pleased to be here. Also very happy to see so many people, in particular young people, interested in science. And my task is to share with you what we do at CERN. CERN, of course, we do fundamental research to try and understand the smallest constituent of matter and of the universe. So from the very, very small, we understand, we get insight into the very, very big, the structure and the evolution of the universe. But we do much more than that. And actually, our mission rests on 4 pillars. Research, of course, is our primary mission. Another important component is worldwide collaboration, technology and innovation. CERN is a driver of innovation, as we will see, and education and training. So let's start with research, and let's start really with the flagship project at CERN. So this is an aerial view. Can you see the screen, or am I hiding? No, you can see it, yes. An aerial view of the region, the Geneva region, at the border between France and Switzerland. Actually, you see here this, the red line is the border between Switzerland on the lower part of the screen and France on the upper part. So here you see Geneva Airport and you see Geneva Lake. And then this circle here indicates the location of the Large Hadron Collider. It's a 27-kilometer ring filled with technology, 100-meter underground, and is the most powerful accelerator ever built by humanity. So what is the goal of what we do at CERN? Understand why the laser pointer is still there? Anyway, so what is the goal? CERN is the largest laboratory for particle physics. Particle physics is the most fundamental of all sciences, because it studies the smallest constituent of matter and of the universe, the so-called elementary particle. Elementary means that it cannot be cut into smaller pieces. So today we know, I think everybody knows, but just to recap, that matter is made of atoms, and despite the name, atoms are not elementary particles. They are made of a central nucleus surrounded by a cloud of electrons. Nuclei, they are not elementary. They are made of neutrons and protons. And neutrons and protons, in turn, are made of smaller particles called the quarks. And as far as we know today, electrons and quarks are elementary particles. They cannot be cut into smaller pieces, and therefore they are the fundamental constituent of atoms and all the matter we are made of. So this pointer, you, me, the tables, the chairs, and the visible universe. Even the Finnish president is made of electrons and quarks, everybody. Okay. Now, the Large Hadron Collider allows us to study matter at the level of the quarks. So on physical scales, smaller than a billion of a meter. So this accelerator, this collider, called colliders because they allow us to collide 2 beams which circulate in the opposite direction of the rings. These colliders can be seen as giant microscope. For the smaller the structure that you want to study, the more energy you need. So to study cells, human cells, a tabletop microscope in a lab is enough. If you want to study nature at the level of its elementary constituents, you need a lot of energy, and you need a collider. At the same time, this study of the very, very small gives us information about the very, very big, so the structure and evolution of the universe. Today, we know from cosmology, but also from many precise experimental measurements, that the universe had origin some 13.8 billion years ago, following a big explosion called the Big Bang. At the beginning, the universe was very hot and very dense, and was essentially a gas of 3 elementary particles. And then with time, it expanded and cooled down, and the elementary particles started to combine together, first the quarks to form neutrons and protons, then neutrons and protons to form nuclei, then nuclei with electrons to form atoms,
molecules, light elements, and so on and so forth, up to the macro structure we see today, galaxies, stars, planets, etc. And there are two complementary ways to study the structure and evolution of the universe. One is to use telescopes on Earth or in space. So the telescope look at the visible object, the macro object, galaxies, stars, planet, and by looking at the farthest objects, they can go back in time. But there are some limits, so telescopes cannot really go at very, very earlier epoch. If you want to go very, very close, understand what happens very, very close to the Big Bang, you need to use accelerators. So with the Large Hadron Collider, we are able to go back to a millionth of a second after the Big Bang, 10 to the minus 12 seconds. What does this mean in practice? It means that the energy of the collision of the two particle beams that we accelerate in the Large Hadron Collider corresponds to the temperature that the universe had at that epoch. So we are able to reproduce locally at CERN in a laboratory under controlled condition the environment that characterized the very early universe. And this temperature corresponds to some 100,000 billion times the temperature in this room. So huge temperature, huge energy. Okay. So research at CERN over the decades, over the last 70 decades, allowed us to make big step forward in understanding how the fundamental constituent of matter, first of all, their features and the way they interact, and the fundamental laws that govern their interaction. There have been Nobel Prizes given to scientists working at CERN. You see Carlo Rubbia, Simon Werder-Mehr, and Georges Charpak. The last discovery of a new particle, though CERN discovered many things afterwards, is that of the Higgs boson. The Higgs boson is a very special particle. Without the Higgs boson, we will not exist. Why? Because in the early universe, some 10 to the minus 11 seconds after the Big Bang, the Higgs boson has been responsible, this is said in a very simple way, has been responsible for the formation of matter. Matter started to form, so atoms started to form in the early universe thanks to the Higgs field and so the Higgs boson. So it's a very crucial particle for our own existence. So how do we do these nice researches to understand the fundamental constituent of matter, the evolution of the universe? We need three main instruments. We need particle accelerators, we need particle detectors, and we need computing infrastructure. So I will go through them one by one. So accelerator, so let's go back to the ring. So this is the 27-kilometer underground ring. What we do is to inject a beam of protons. The proton is the nucleus of the hydrogen atom, is the simplest. The hydrogen atom is the lightest one, the simplest one. The proton is the nucleus. So to produce the protons, you just take a bottle of hydrogen, simple, a bottle like that. You apply an electric field, you take out the electrons, and you are left with the protons, and then you bring the protons into the ring. It's more complicated than that, but okay, I try to simplify. So you inject one beam of protons in one direction, you inject another beam of protons in the other direction, you accelerate them up to the highest energies, where the limit only come from the available technology, so it's a technological challenge, and you bring them into collision at 4 points of the ring, where in 4 big underground caverns, we have installed 4 big instruments that we call particle detectors. Their names are ALICE, ATLAS, CMS, and LHCb. And the goal of this detector is to surround the collision point and to detect almost all particles, because in this collision of very high energy protons, you produce myriads of particles, and so they have to recognize and reconstruct the trajectory and identify and measure the features, the energy of all these particles produced in a collision, so that we have a kind of picture of the collision event. So here you can see the underground tunnel and the accelerator. You see there are 2 beam pipes where the 2 beams circulate in opposite direction, and then at the moment of the collision, they are brought into one beam pipe and they are brought into collision. So I mentioned that the limit to the energy come from the technology. In particular,
the technology of superconducting magnets. Why? Accelerating the protons is not so difficult. What is difficult is to steer them on a circular trajectory. It's like when you drive a car, the higher the speed of the car, the more difficult it is to keep the car in a small round circle. Okay, so the magnetic field are used to bend the protons and keep them in the circular ring. And for doing so with very high energy proton beams, you need very high currents, talking about 12,000 ampere, and so superconducting magnets, so magnets that do not lose, provide any resistance. And when the LHC was built, actually, these superconducting magnets were at the front of the technology. The technology actually did not exist, and so CERN, together with 3 leading industries in Europe, Alstom in France, Ansaldo in Italy, and Babcock & Hurley in Germany, developed the prototypes and then transferred to the industry the technology to build these magnets. It is this development that allows CERN to make a jump by a factor of 7 in energy with respect to the previous collider, which was an accelerator in the United States, and therefore bring leadership of the energy frontier in Europe. So if the colliders can be seen like a giant microscope, the experiment detectors can be seen as giant 3D cameras, because they essentially reconstruct the collision event, so they give us a 3-dimensional picture of the collision, which then we can interpret to understand what happened at the time of the collision. However, please note that the 2 proton beams collide 40 million times a second. So this also gives you an idea of the challenges. This detector must be extremely fast to take this 40 million pictures per second, although not all of them then are stored for further analysis. Only typically 1,000 per second are stored, because otherwise you will not have enough computing resources. The third component is the computing infrastructure. So traditionally, in the past, in the research laboratories in the world, the computing resources were all stored in the central lab. So in this case, at CERN. So all the disks, all the tapes, all the processors were there. With the LHC, this would not have worked. On one end, because the required resources are enormous. And second, because we have a huge population, more than 12,000 researchers spread across the world, and it will be impossible for all of them to access resources located at CERN. So we had to develop a new model, which is called the Worldwide LHC Computing Grid, which is a distributed computing infrastructure with something like 170 different computing centers across the world in 42 countries, and to distribute these resources, which would allow us to have more resources and to facilitate the access by the researchers. And the WLCG, the Worldwide LHC Computing Grid, the computing grid built for the LHC, has been the precursor of cloud computing. And in Finland, like in the Nordic country, you have the Nordic Data Grid Facility, which is the Nordic part of this LHC computing grid. Resources. So at the moment, we have more than 1.5 exabyte of the data, so 1,500 petabyte of data. We are among the largest consumers of data in the world, and something like a million of processors. So here I give you a few other key figures to show you the challenge, the technological challenges that we had to address in order to be able to do our studies and understand how the universe works. So when you operate the LHC, we have these very intense beams of protons. There are something like 200,000 billion protons in each beam. And because there are so many protons with very high energy, the energy of the beam stored in the beam is very large. It's 400 megajoule, which corresponds to the energy of an Airbus 321. This is what they tell me. 320, not 21. Different. Running 110 kilometers per hour. So it's a lot of energy, and this also indicates how well we have to control the beams at the level of a few micrometers. A micrometer is a millions of a meter, etc. So really, I don't go through all these key figures, but it's quite interesting to see. And the protons, of course, travel very close to the speed of light. So they do 11,000 turns of the
of the ring, 27-kilometer ring per second. So a lot of technologies. So the CERN scientific program is not just the Large Hadron Collider. We have a diverse program. We have, for instance, a facility called Isolde, in which Finland is involved, which produce radioisotopes also for medical application, for nuclear medicine. We have the only facility in the world dedicated to the production of antimatter. We can discuss later on maybe what is antimatter. We have an experiment in which also Finland is involved called CLOUD, which studies the impact of cosmic rays on the formation of clouds in the atmosphere. And this is an important input to the simulation of climate and the climate change and meteorological models, etc. So a broad, very broad program. So why we are doing all this? We are doing all this to answer a very important question, open question about the universe and the most fundamental physics laws. So I already told you that the discovery of the Higgs boson has allowed us to understand, to a large extent, how matter was formed in the early universe. But there are many other questions. Maybe the most important one is the so-called dark universe. So you see here a beautiful image behind the boxes, a beautiful image of the sky taken by a telescope. And you see many luminous objects. You see stars, you see planets, you see galaxies, etc. However, what you see there and what you see when you look at the sky at night is only 5% of what is out there in the universe. Means that only 5% of the universe is made of the matter we are all made of, atoms, chemical elements. All the rest is a question mark. It's made of forms of matter and energy that we don't know and that do not interact with our instruments. So they are dark. We don't see them. We have indirect proofs of their existence, now clearly overwhelming proofs. We know the fraction of dark matter is about 25% of the universe. We know the fraction of dark energy, about 70%, but we don't know their composition. And understanding the dark universe is, of course, a very important, of course, goal, as you can imagine, in particle physics at Accelerator, but also for cosmologies, for other endeavors in a cosmic mission, other endeavors. Okay, it's sort of embarrassing that we only know 5% of the universe, but it's also exciting because it means that there is still a lot of work to be done. And this brings me to the next project. So at the moment, we are running the Large Hadron Collider, and to have more power to address this open question, the European particle physics community is thinking of the next big accelerator. And this is, at the moment, this is just an ongoing study. The project is not yet approved, but it will be a bigger ring. So you see the Large Hadron Collider is only 27 kilometers. This ring will be 90 kilometers or so. We will go under the Geneva Lake, behind the mountains, will be 70% in France, in Haute-Savoie, and the rest in Switzerland. And it will allow us to make really a step forward in our understanding of fundamental laws of nature. So at the moment we are studying. We are in competition with China. China also wants to build a similar project, the same actually. So if we want to keep the leadership in fundamental physics and the technologies in Europe, we should try to go ahead first and try to beat the Chinese competition. And of course, the fact that China is interested in this project also tells a lot about its potential impact on society, because China usually does not carry out projects, do not have a strong socio-economic benefit. But I will come back to this later on. Okay, all this will not be possible without worldwide collaboration. So CERN was founded 70 years ago, in 1954, by 12 European member states under the push of visionary scientists and politicians, and with two goals. The first goal was to bring back scientific excellence in Europe. During the war, many scientists had left to the United States because of the Jewish persecution, okay? In Italy, Enrico Fermi and his group, they all migrated because they had Jewish families, and so on and so forth. And so Europe had lost brains. So the visionary founders of CERN thought it would be good to establish a high-profile, high-level laboratory to do
high-level scientific research, and hopefully one day becoming the leader in the field, which actually CERN did, because now we are, as I mentioned before, we are the leader in the field. Second, this was just after World War II, and of course there were several divisions in Europe, and so they already at that time, they recognized that science can be a glue. Science can connect people. And so this laboratory could help bringing together European countries and foster their peaceful collaborations after the division of the war, due to the war. CERN today has 23 member states. This year we will go to 24, so we double the number of member states, as also associate member states, observer, and a worldwide community. So this goal of, unifying Europe, actually this role of CERN unifying Europe has now extended to the full world. It has become the world lab in our field. The budget is 1.2 billion Swiss francs a year. It's the budget of a medium-sized university in Europe. And we have a population of 17,000 people from all over the world, most of them coming from the member states. Finland is one of the member states and contribute with some 120 scientists, but also from non-member states like the United States, like China, like Japan. But also, you can see here on the bottom part of the screen, we have many scientists also coming from developing countries, underserved countries. And in this case, our goal is what we call capacity building, helping those countries to close the gap between their status in science and technology and the more developed countries. I now move to talk about technology and innovation. So you have seen that our goals are pretty ambitious, understanding how the universe works. So not really a little question. And you have also seen that in order to answer this question, we need very powerful instruments. We need big accelerator, we need big detectors. Detectors, if you take the Atlas detector, which is the largest of the 4 detectors, it's half the Notre Dame Cathedral in Paris, but it's underground, so you can understand also the logistical difficulties, the engineering, etc. And these instruments require cutting-edge technologies that usually when we need those technologies at CERN, like in other fields of fundamental research, when we need those technologies, they do not exist yet in industry. So that's why fundamental research at CERN and also elsewhere is a driver of innovation, because it opens the road to new technologies before these technologies are then acquired by industry. So, and the technologies developed by CERN in many domains, from cryogenics, to vacuum technology, superconducting materials, fast electronics, big data, and so on and so forth, find applications in many fields of society. And note, please, that we transfer those technologies to society at zero cost. Everybody knows now that the web, the World Wide Web, was developed at CERN in 1989 because Tim Berners-Lee at the time was a CERN employee. And 4 years later, in 1993, after the web had been consolidated, it was made available for everyone to use and develop. If we had asked people to pay, every time you click, you pay even 10 cents, we would have solved all the budget problems of CERN forever. We would have billions and billions. But this would have been against the spirit of our convention. The founding members said, whatever CERN develops in science and technology is available to humanity. So whatever we develop is for everybody, at zero cost, at no cost. And beyond the web, the impact on society is huge and finds several applications in the medical field, cancer therapy, medical imaging, material science, etc. A few examples here. So actually this year we celebrate 35 years of the web. This morning I got a mail from Tim Berners-Lee who was remembering those days at CERN. But the technologies developed at CERN are used for cancer therapy, so in what is called hadron therapy, which consists in bombarding the tumor instead of using the classical X-rays therapy, using heavy particles like protons or carbon ions. And the advantage is that whereas the X-rays, they spread wherever, so you bombard the tumor, but they go everywhere, even to the healthy tissues.
Protons and ions, heavier particles, they are very much focused and they release all their energy to the place where you send the beam, so to the tumor. So they're better in terms of therapy than for cancer that are located at a very delicate place, like cancer of the eye, for instance, for children, because you don't irradiate them everywhere, and so on. So the few facilities that exist in Europe now, there's one in Italy, one in Austria, have been built by CERN. This is a beautiful 3D color high-resolution image of the wrist. It was published by the New York Times, taken with CERN electronics. Here you can see a CERN dosimeter, so an instrument to measure radiation on board of the International Space Station. And for instance, another example is that CERN developments in the field of artificial intelligence are used, for instance, we have a collaboration with Volvo for the autonomous car driving. Sustainability and environment are really an important part of what we are doing today at CERN. We are trying to be, as much as possible, a model for a sustainable and environmentally respectful research center. So, for instance, last year, we were granted this ISO 50001 certification, which is, we are the first research laboratory in the world to receive it. It's a certification that is given by the Organization of Standards in the world, which is given to institutions that shows to have a very healthy energy management plan, but also that are committed to improve the use of energy and to be audited. Every year we are audited by these committees to make sure that we are on track. And we are very responsible in that we publish every 2 years now, we publish an environment report where we report for 11 domains the impact on CERN on environment in terms of CO2 emissions, water consumption, electricity consumption, waste, etc. This is public on the CERN public page. You can go and you find it. And we also set ambitious but realistic goals, like reducing emission by 30% by 2026, etc. Another important line in terms of sustainability is to reuse the wasted energy or wasted heat. So, for instance, in the Large Hadron Collider, we have cooling towers, and there is heat coming out of this tower. And instead of just leaving it going out, we use it to heat a little village in France near to CERN, or to heat also the CERN building, thereby avoiding the use of gas. And the third line is to see how CERN technologies that are very pushed, as I mentioned before, can be used by society to protect the planet. So we are expert at CERN in superconducting materials. I mentioned before the superconducting magnets. And so we have developed recently some high-temperature superconducting cables, and we have a collaboration with Airbus, who is interested in this cable for a proper, for clean aviation, for clean airplanes. Because superconducting cables allow to transfer current without losses. So, of course, you lose less energy, and they are also very light, and so they are. So we are trying to work also in this direction. So I said before that at CERN we have a population of 17,000 people. And if you look at the age distribution of these people, you see that the peak is at 27 here. I'm also here, and I will not move from here forever. There are also some tails which show that that life at CERN increases, working at CERN increases life expectation. So you are welcome to come to CERN to increase your life. Now, most of these young people, so the bulk of our population is made of students, young postdocs, etc. Most of them do not stay in research because they want to do something else or because we don't have enough job in research. So most of them go actually, they leave, and most of them go to industry. Some remains in the public sector. So our mission is to train them for jobs in society, mainly science, technology, engineering, mathematics, so in STEM, but for jobs that are not necessarily in physics, in particle physics. And at any moment in time at CERN, we train 4,500 young people, including physicists, engineers of a broad number of domains, technician and administrative personnel. So we have many, many. But we also make a lot of efforts in scientific
outreach, so targeting the general public, because it's very important that the science we do, the knowledge we acquire is not for us, is for everybody, it belongs to humanity. And so also to increase the trust in science in today's society. And so in the past, we used to welcome 150,000 visitors annually, and you are all invited to come and visit. It's for free. You don't have to pay anything. Of course, you have to pay your travel, but the CERN site is open to everybody. And to increase this number of visitors, we have recently opened in October last year our new Center for Science Education and Outreach. Is called the Science Gateway, and you see it's a complex of many buildings with 2 tubes and 3 pavilions here and there, and then 2 tubes with a big auditorium, many hands-on exhibition, also hands-on experiments for kids starting at age 5. Interactive spaces. We have, for instance, a pavilion here, the last one here, on quantum mechanics, quantum physics, to explain to people in a simple way, accessible to everybody, why quantum physics is so important. We talk a lot today about quantum computing, so what is quantum physics, etc. It was completely realized with donation, with external funding, and can house up to 500,000 visitors a year. And since then, actually, we have already welcomed 130,000 visitors and a lot of, and we have also been holding a lot of activities. So I hope you can come and visit. Before concluding, a couple of words about Finland and CERN. Finland has a really strong tradition in particle and nuclear physics. Finland became a member of CERN in 1991, but even before that, Finland has been very much involved in CERN activities. As mentioned before, the participation of Finland in CERN is under the umbrella of the HIP, the Helsinki Institute of Physics, which brings together 5 research universities. And this model is very, very powerful and very effective, very impactful. And so clearly, this has allowed Finland to have high visibility in a very international and competitive environment like CERN. One thing that I would like to mention already now is that CERN is a laboratory based in Geneva. However, CERN is the laboratory of the member states because it is funded by the member states. So it's the laboratory of Finland, is your national laboratory located in Geneva. And so it's the laboratory of all of us. Okay. Finland has been involved very much in the Large Hadron Collider experiments, CMS and ALICE. I mentioned also other facility, very active in computing also, and also very much involving the industrial partner, many companies in Finland, in the construction of this big and high-tech instrument. Here you can see example of high-tech contribution of Finland to the experiments. For instance, the tracker, the pixel sensor of the CMS tracker, and so on. So high-tech, very high-tech contribution. I would like, before concluding, to say a few words about Idea Square. Idea Square is a platform at CERN where we put our technologies at the disposal of, first of all, young entrepreneurs, and also with the goal of addressing the Sustainable Development Goals. And the CERN Idea Square was funded by Markus Norberg, who is a Finnish staff at CERN, and following the model originated from the Aalto University Design Factory. So we essentially propagated those very successful models to CERN. And Idea Square had a huge success with many, many young people coming and staying there for a few weeks, doing experiments, using the CERN technology with creativity to try and solve an environmental challenge or other challenges. So it's a really great success, and it's really something that is very much received very much the signature of Finland. So, to conclude, what is CERN today? Is your lab, is a lab of all the member states, is a center of scientific excellence in fundamental physics, and during the years we have managed to bring back leadership in fundamental physics to Europe. So this was the dream of the founding fathers. I'm saying fathers because at the time we were all men. Okay, today maybe there will be also some founding mother, but at the time they were mainly men. And it's one of the few examples in
science and technology, where Europe overtakes the US and China. CERN is also a driver of innovation because I explained that we need to build very complex and sophisticated instruments with cutting-edge technologies, and these technologies are at the service of society in various domains, from health to environment to digital world, etc. It's a place where we train young generation, we train many young people. There are many of you here, so if you are interested, please come and join. So it's a way also attracting talents to Europe and retaining talents in Europe, but in general to provide STEM workforce, people that are very well trained in STEM to society. It's an example of collaboration across borders with 170,000 scientists, more than 110 nationalities represented, and a model also of open science right from the beginning. So it's not just a world-class scientific center, it's also a value system. CERN has many, many nice values that are, of course, very important nowadays. Thank you. Thank you very much. Okay, so thank you, Director General Gianotti. We have time for questions. So if you have questions, please raise your hands and wait for the microphone. Here's a question. Okay. So thank you, Dr. Gianotti, for the speech. I was wondering about the Chinese Collider and possible role of CERN in that project, since the Collider seems to be around 10 years ahead in schedule compared to the FCC projects. So do you see that if this gap in schedule stays, CERN could collaborate with the Chinese Collider, and how would this manifest? Yeah, so thanks a lot for the very good question. So first of all, the Chinese Collider, the way it is conceived and it will be built if it is approved, because for the moment it is not yet approved, is not built as a truly international project. So I think the approval process of projects in China usually, how to say, projects with a large international participation are not very much supported. So they will open the participation at some point. They plan to have a circular collider with 2 detectors instead of 4, which is the FCC project in Europe, and to open the participation in one of these detectors to the international community. But you know, one experiment is at the latest in our field 3,000 people, so half of it is 1,500, so it will not be able to absorb the full community in Europe and in the US. Second, fortunately, today the geopolitical situation is such that the United States do not collaborate with China for science and technology, and more of the European countries as well. So even if, I don't know how many researchers could go there. So collaboration looks a little bit difficult. We continue to cooperate, even if we are in competition, we continue to cooperate. For instance, the Chinese Collider has some international advisory committee of experts which advise them, and there are several CERN staff in this committee. So we also advise them, so we collaborate in that sense, but at some point there will be competition. So the current schedule for the FCC is to come later than the Chinese Collider. We have to see if we can accelerate it and come maybe later, about a couple of years, but then, you know, a couple of years of gap can be overcome because our community is very strong. So, you know, when it comes to doing analysis of data, we can clearly catch up. But it's a very good question, and we'll see how things develop in the coming years. Thank you. Okay, thank you. And more questions? Okay, seems like that was enough. So let's thank the speaker again. Thank you. No niin, ja tässä vaiheessa vaihdamme suomeksi. At this stage we will switch into Finnish. Seuraava puhujamme Mikko Voutilainen on kokeellisen hiukkasfysiikan professori Helsingin yliopistossa.
Hänen tutkimuksensa pääkohteena ovat hiukkasryöpyt eli jetit, joita hän soveltaa CERNin LHC-kiihdyttimellä tehtävissä mittauksissa ja etsinnöissä. Hän on maailman johtavia jettien kalibrointieksperttejä ja on työskennellyt muun muassa Yhdysvalloissa Fermilabissa sekä CERNissä fellowna. Voutilainen työskentelee Helsingin yliopistossa sekä fysiikan tutkimuslaitos HIPissä, jossa hän johtaa CMS-koeprojektia. Professori Voutilainen on saanut uransa aikana useita tunnustuksia, palkintoja sekä arvostettuja tutkimusrahoituksia, muun muassa Euroopan ERC:n Consolidator Grantin sekä Suomen Akatemian hankerahoitusta. CERNin CMS-koekollaboraatiossa hänellä on ollut lukuisia luottamustehtäviä ja hän vetää tällä hetkellä arvostettua conveneripositiota. Voutilaisella on lähes 1500 tieteellistä julkaisua ja hän oli mukana muun muassa löytämässä Higgsin bosonia. Hänen tärkeimpiin kalibrointijulkaisuihinsa on viitattu yli 1000 kertaa. Professori Voutilainen pitää meille nyt esityksen otsikolla Higgsin bosoni löytyi, mitä seuraavaksi? Alkuräjähdyksen jäljityksen loistava tulevaisuus. Ole hyvä. Hyvä, kiitoksia. Katsotaan, täällä ilmeisesti muutama kaalu. No niin, täältä päästään. Aloitan ihan ensimmäiseksi. Kiitoksia teille yleisölle. Niin kuin Fabiolta kuulitte, CERN on koko Euroopan yhteisön rahoittama laboratorio, ja jokainen teistä on kontribuoinut noin kahvikupin verran per vuosi tähän tutkimukseen. Joten toivottavasti seuraavan kahvikupillisen aikana saa vakuutettua, että rahat eivät menneet hukkaan. Higgsin bosoni löytyi jo hetki sitten, joten viime aikoina on ehkä uutisissa hieman uutisia siitä, että mitä seuraavaksi. Onko meillä uutta hienoa tutkittavaa? Mutta kyllä meillä on. Ensinnäkin meillä on erittäin merkittävä kosminen palapeli yhä selvitettävänä. Higgsin bosoni oli yksi palanen tästä, ja edellisessä puheessa jo kuulimmekin, että LHC pääsee tutkimaan tämän hyvin varhaisen maailmankaikkeuden. Kosmologiassa saadaan tutkittua tänne 100 000 vuoden päähän, mutta siitä päästään vielä aikaisempaan varhaisen maailmankaikkeuteen, noin 1 nanosekuntiin. Ja täällä on paljon kysymyksiä, jotka ovat vielä avoimia. Esimerkiksi Higgsin bosoni, kuinka aine sai massan siinä? Me tunnemme Higgsin bosonin, mutta mekanismissa on vielä paljon selvitettävää. Tämän lisäksi pimeä aine, niin kuin kuulimme, on edelleen hukassa. Eli 95% maailmankaikkeudesta on vielä meille tuntematonta. Aika paljon selvitettävää. Ja sitten teoriat ennustavat, että antimateria olisi syntynyt yhtä paljon kuin ainetta, ja niin kuin olemme havainneet, sitä ei juurikaan ole täällä missään näkyvässä maailmankaikkeudessa ympärillä, eli se on hävinnyt jonnekin. Joten hiukkasfysiikan avulla yritämme selvittää, mitä siellä alkuräjähdyksessä oikeastaan tapahtui, ja miten maailmankaikkeus ehkä myöhemmin kehittyy. Tunnettuja paloja on jo paljon, näitä on etsitty viimeiset 5-60 vuotta. Palaa kerrallaan. Viimeisimpiä löytöjä ovat täällä TOPCARK, joka löytyy 1995 Fermilabissa, Higgsin bosoni 2012 Genevessä, ja muut bosonit on löydetty aikaisemmin. Tästä on ollut jo hieman teoreema, että fermiinit löytyvät Yhdysvalloissa, bosonit Euroopassa. Joten jos seuraava hiukkanen on bosoni, ehkä se löytyy LHC:llä. Mutta malli on sikäli täydellinen, että me emme varsinaisesti tarvitse mitään. Pitkän aikaa meillä oli palapeli kasassa sikäli, että meillä oli selviä koloja täytettävänä ja palasia etsittävänä. Mutta nyt tilanne on vähän erilainen. Meillä on kasassa tämä rakenne. Me tarvitsemme itse asiassa ainoastaan UD-kvarkin ja elektronin, jotta voidaan tuottaa kaikki atomit ja kaikki tuolit, pöydät ja yleisö maailmankaikkeudessa. Pari voimaa, gluonit pitämään ydinkasassa ja valoja, jotta saatte seurattua tätä esitystä. Kaikki muu on hieman ekstraa tähän päälle, mutta hyvin tärkeää. Mutta kuten sanoin, kysymyksiä riittää. Pimeä aine, kadonnut antiaine, neutrinien massa, alkuräjähdysinflaatio. Monta suurta kysymystä, jotka ovat vielä edelleen hypoteettisia. Ja puuttuvat palat ovat melkoisen isoja. Tässä on hyvä kuva toisesta ääripäästä, jos katsotaan koko universumia, koko maailmankaikkeutta. Eli kuva tässä kautta koko taivaan kannen. Ja niin kuin näette, se on hyvin tarkkaan mitattu. Pieniä miljoonasosan eroja alkuräjähdyksen lämpötilassa eri suunnissa. Maailmankaikkeudessa ei ole mitenkään voinut jäähtyä saman lämpötilan kaikkialla yhtä aikaa, joten tämä on hyvin vahva todiste alkuräjähdyksen puolesta. Mutta samalla nuo pienet variaatiot kertovat meille, että pimeätä ainetta on, ja se on itse mitattu hyvinkin tarkkaan. 26,8% maailmankaikkeuden aineesta on pimeää ainetta, 68,3% pimeää energiaa, ja tätä näkyvää ainetta
jota meillä maapallollakin hyvin paljon on itse ainoastaan 4,9%. Eli fysiikka on koko ajan vienyt meidän kauemmas ja kauemmas keskiöstä. Ensin oltiin aurinkokunnan keskus, sitten siirryttiin aurinkokunnan reunalle, linnunradalle. Nyt ollaan yksi galaksi 100 miljardin joukossa, mahdollisesti yksi maailmankaikkeus monien joukosta. Ainakin aine on vain 5% kaikesta, eli meidän osuutemme tuppaavan koko ajan pienenemään. Mutta jotain yllätyksiäkin on löytynyt LHCn datasta. Higgsin bosonin viimeinen palanen, joka piti selittää kaikkia, ehkä antaa supersymmetristä ainetta ja muuta, avasikin itse uusia kysymyksiä. Sen sijaan, että olemme pieni kulman maailmankaikkeudesta, alkaa näyttää siltä, että on ihan mahdollista, että koko maailmankaikkeus itsessään on vain hyvin väliaikainen prosessi. Jos data pitäisi tällä hetkellä paikkansa, niin maailmankaikkeus saattaisi romahtaa alempaan tyhjötilaan ja hävitä valonnopeudella kuoppaan, kuten näette tässä. Eli me oltaisiin jossain väliaikaisessa tilassa, joka voisi mennä alaspäin. Ja nyt näköjään Murphyn laki tuli voimaan ja se kuva hävisi sittenkin täältä vasemmalta, mutta oikealla on zoomi, joka vielä näkyy aikaisemmin ja sekin on hävinnyt. Pahoittelut. Olemme siis tällä reunalla, jossa pitäisi näkyä kuva, jossa on Higgsin bosonin massa ja top quarkin massa ja suuri epävakaa alue, pieni metastabiila alue ja jälleen suuri vakaa alue. Ja se koemittaus, mikä meitä puuttuu, on pieni piste tuossa reunassa, jossa olemme. Toivotaan, että siellä loppupäässä saadaan vielä oikeasti toimivakin kuva aiheesta. Mutta toinen tilanne, emme ehkä ole epävakaassa maailmankaikkeudessa, vaan meillä saattaisi olla uusia hiukkasia. Pimeä aine ainakin puuttuu, joten se on löydyttävä jostain. Ja yksi hyvin mielenkiintoinen törmäys löytyi muutama vuosi sitten datasta. Tässä on 2017 kerätty törmäys, jonka jälkeen mentiin tauolle. Tällaisia törmäyksiä voidaan tuottaa kyllä hyvinkin helposti standardimallista, mutta noin yhdessä törmäyksessä 1000. Ja tämä on yksi 2 kovimmasta törmäyksestä, joten on hyvin epätodennäköistä tällaisia syntyy itsestään. Toisaalta taas hajoavat hiukkaset tuottaisivat juuri tämänlaisen systeemin. Yksi raskas hiukkainen hajoisi 2 kevyempään ja edelleen, ja signaali näyttäisi juuri tältä. Eli tämä on jotain sellaista, jota meidän täytyy varmentaa nyt tulevaisuudessa. Ja tässä ollaan hyvin hilkulla. Nyt 2 viimeistä vuotta dataa, jota kerättiin, olisi voinut näyttää se, mutta me ei saatu ihan riittävästi kasaan, koska kiihdyttimen kanssa tuli hieman haasteita. Mutta nyt aloitetaan tässä seuraavien viikkojen aikana uusi keräys, jossa pitäisi olla riittävästi dataa. Ja ehkä vuoden lopussa tiedetään, onko maailmankaikkeus vakaa vai onko meillä mahdollisesti uusia hiukkasia. Mutta katsotaanpa, mitä me oikeastaan Higgsistä tiedetään tähän mennessä. Higgsi tarvittiin selittämään oikeastaan Z- ja W-bosonien massa, mutta se selittää myös erittäin hyvin muiden hiukkasten massan. Tähän mennessä kartoitusta on saatu tehtyä aloitteelta raskaimmista W:stä ja Z:stä, top quarkkiin, joka on raskain tunnettu alkeishiukkanen, sitten on menty pohjakvarkkiin ja tau-leptoniin, ja viimeisimpänä saatiin haaviin myoni. Nyt tutkittavaa riittää. Periaatteessa täällä tulisi myös U- ja D-kvarkit ja elektronit, jotka ovat äärimmäisen hankalia ja eivät käytännössä tehtävissä LHC:lle. Joten uusia kiihdyttimiä tarvitaan, jos halutaan joskus päästä tutkimaan näiden kytkentää Higgsin bosonin. Mutta toistaiseksi kaikki täsmää äärimmäisen hyvin teorian kanssa. Katkoviiva tässä on teoria, joka ennustaa, kuinka Higgsin bosonin pitäisi kytkeä eri hiukkasin, kun tiedetään hiukkasen massa. No, massa on mitattu tällä hetkellä jo hyvin. LHC on toiminut aivan loistavasti. Tässä on itse asiassa Atlas-kokeelta, ei omasta kokeestani, vaan kilpailevasta Atlas-kokeesta, joka oli myös Fabielan koe, jota hän johti aikaisemmin. Joten sen kunniaksi Atlaksen mittaama Higgsin massa, ja kuten näette, tämä on varsin puhdas kanava. Tausta on jonkun verran tällä punaisella, ja tässä mitataan 4 leptonin massa, ja näemme hyvin kauniin massapiikin Higgsin bosonille. Tilastollinen virhe on edelleen dominoiva, mutta summaksi tiedetään 125,11 gigaelektronvolttia 0,11 tarkkuudella, mikä on jo hyvä tarkkuus, mutta itse asiassa kokeellisesti löydetään mielenkiintoisia yhteyksiä näiden hiukkasten väliltä, joita teoria ei ennusta. Higgsin massan 4 tuntuu olevan Z-bosonin ja Z-bosonin ja W-bosonin massojen summan tulo. Tämä pätee juurikin tällä 0,1 gigaelektronvoltin tarkkuudella, eli noin 1/1000 tarkkuudella, joka on sattumaksi jo melko tarkka. Ja lisäksi tiedämme hyvin tämän hajoamisleveyden. Tässä leveys on pääasiassa ilmaisimesta, mutta käytännössä epäsuoralla kanavilla on saatu mitattua Higgsin leveys jo 1/1000 gigaelektronvolttien tarkkuuteen, eli noin 100 000 tarkkuudella. Aika huikeaa tarkkuutta, kun yhdistetään teoriaa ja kokeita. No jos palataan tähän tyhjön vakauteen,
tämä oli se yllätys, ja nyt se kuva lopulta näkyy siellä. Tässä on vähän suurennettuna se kuva. Tässä olisi ollut iso vihreä alue ja hyvin kapea keltainen alue ja iso punainen alue. Jostain syystä viimeisimmät mittaukset olivat tällä metastabiilissa maailmankaikkeudessa. Kyseessä voi olla mittavirhe, eli x-aksilla tällä kertaa vahva vuorovaikutuksen kytkentävakio ja y-aksilla Topkarkin massa. Tänä vuonna tai viime vuonna julkaistut viimeisimmät mittaukset itse veivät meidät kohti stabiilisuuden reunaa, mikä meille kaikille aika hyvä juttu. Maailmankaikkeus onkin ehkä vakaa. Ja meillä on kovana tavoitteena saada pienennettyä tuo virhe, että näemme, että ollaanko juuri reunalla, eikä ihan sen reunan yli. Ja tämä avaa paljon mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Kokeellinen haaste tässä on hajoamistuotteiden hiukkasyöppien kalibrointi, jota meidän Helsingin ryhmämme vahvasti tekee. Ja katsotaan muutama näistä kanavista, jos me nähdään näitä kahta muuttujaa. Eli ensimmäinen on top-kvarkki, joka syntyy kvarkki-antikvarkkiparina ja hajoaa sitten pariin B-kvarkkia ja W-bosonia, joka edelleen hajoaa joko kvarkkeihin tai leptoneihin. Ja yhdistämällä nämä hadronisesti hajoavat osuudet saadaan mitattua sen hajoavan hiukkasen massa hyvinkin tarkkaan. Mutta toki kalibraatio täytyy tehdä tarkasti. Toinen tapa meillä mitata vakuumistabiilisuutta on katsoa vahvan vuorovaikutuksen, eli sitä voimaa, joka pitää atomiytimet kasassa ja protonit ja neutronit keskenään. Täällä voimme törmätä protonit ja katsoa gluonivaikutusta ja mitata tätä. Teoria kertoo meille hyvinkin tarkkaan, kuinka tämä etenee, eli suuremmilla energioilla vahva vuorovaikutus itse heikkenee, kun muut vuorovaikutukset vahvenevat, ja teoria kertoo tämän hyvin tarkkaan. Nyt aikaisemmin tämä on mitattu kvanttikromodynamiikan hilalaskuilla, joita Helsingissäkin on tehty, mutta nyt LHC:n data alkaa saada kiinni. Ja tässä on se kokeellinen haaste, joka meillä on ollut, eli hiukkasryöpyt, kvarkit ja gluonit näyttävät suunnilleen tältä. Kymmeniä, jopa satoja hiukkasia, jotka leviävät eri suuntiin, menevät päällekkäin, jättävät erilaista signaalia ilmaisimeen. Sitä vasta, jos katsotaan sivusuunnasta, niin suunta näetään hyvinkin tarkkaan. Eli suunta kyllä tunnetaan, varaukset saadaan mitattua, mutta energian kalibrointi on ollut haastava prosessi. Ja palkintona lopussa on se, että jos saadaan tarkkuutta lisättyä, niin saamme kavennettua tätä epävarmuutta. Nyt tässä oikeassa plotissa näkyy viimeisimmät mittaukset, jotka ovat hyvinkin konsistentteja CMS:n ja Atlaksen välillä, eli ollaan noin 172,5 gigaelektrivoltin tarkkuudella. Ehkä merkittävintä on se, että reuna, joka antaa siis stabiilimaailmankaikkeuden, on tässä suunnilleen 2 standardipoikkeaman päässä. Mutta se viimeisin mittaus, joka saimme viime vuonna tai pari vuotta sitten, on tässä, eli juurikin koskettaa vakuumistabiilisuutta. Ja suurimpana erona oli se, että nyt ensimmäistä kertaa kalibroimme B-kvarkin kunnolla. Sanon kunnolla, koska Tevaton yritti sitä aikaisemmin ja ryhmämme näytti, että käytännössä todennäköisesti mittausvirhejä voidaan olla tässä vakuumin reunalla. Mutta jos tarkkuus paranee, niin ekstrapoloimalla Higgsin kytkentää maailmankaikkeuden nähdään, että teoria on joko stabiili tänne suuriin yhtenäisteorioihin asti 10⁻16 tai jopa Planckin skaala, eli kvanttigravitaation asti. Eli meillä on vähän voitto-voittotilanne. Jos näkyy, että ollaan epävakaassa, saadaan virheet pieneksi, saamme hyvän arvion siitä, missä massaskaalassa uusia hiukkasia ehkä on. Ja jos se on vakaa tuonne Planckin skaalaan asti, niin meillä on ehkä avain ja ovi tuonne alkuräjähdyksen tutkimiseen ja kvanttigravitaation tutkimiseen. Ja pienenä hauskana faktana, T-kvarkki hajoaa niin nopeasti, että 1 millisekunti T-kvarkille on sama kuin 1 millisekunti maailmankaikkeuden iälle. Eli top-kvarkki ehtii siinä sekunnin aikana kokea monta maailmankaikkeuden ikää. No pari viimeistä tulosta. Higgsin potentiaali. Higgsin kvarkista on nyt kuultu paljon. Tunnetaan, että Higgs on siellä. Noin karkeistettuna voidaan sanoa, että Higgsin bosoni on itse asiassa vain värähtely Higgsin kentässä tai potentiaalissa. Ja Higgsin kenttä näyttää tällaista meksikolaista hatulta tai champagnepullon pohjalta. Eli me olemme jossain täällä pohjalla ja törmäyttämällä hiukkasia saamme sen pienen värähtelyn aikaan tässä ympäristössä. Mutta maailmankaikkeuden alun kannalta on hyvin tärkeää tietää myös potentiaalin muoto, joka näkyy sitten Higgsin itseiskytkentänä. Jos ravistetaan riittävän kovaa, niin Higgs alkaa kytkeä itsensä tällä tavalla. Eli kolmiollinen kytkentä tai neliöllinen kytkentä sitten myöhemmin. LHC:llä tai hailumista LHC:llä, joka aloittaa muutaman vuoden päästä, voidaan rajata tämä 2 Higgsin tuotanto, mutta seuraava kiihdytin tuli sitten yrittämään 3 Higgsin tuotantoa, ja siitä päästään oikeasti sitten katsomaan potentiaalin muotoa. Ja tässä onkin sitten se suurin energia, se tavoite. Mitä seuraavaksi ja miksi on niin loistava tulevaisuus?
Nyt Euroopalla on kova tahtotila mennä kohti tätä seuraavaa suurta kiihdytintä. CERN on maailmankuuluisuudesta kokeistaan ja tässä on 60 vuotta kokemusta. Aina uusi kiihdytin Nobelin palkinto, seuraava kiihdytin Nobelin palkinto ja tämä on jatkunut hyvin. Eli seuraava tavoite oli 100 kilometriä, jälleen uusi Nobelin palkinto. Ehkä maailmankaikkeuden stabiilisuudesta, ehkä uusista hiukkasista tai jostain muusta. Mutta uusi kiihdytin, erityisesti se EE-versio, jolla aloitetaan, olisi erittäin hyvä tähän tehtävään. No yhteenvetona, Higgsin bosoni ja myös top-kvarkki ovat avaimia alkuräjähdyksen tutkimiseen tai sen ymmärtämiseen, missä energiaskaalassa vähintään täytyy olla uusia hiukkasia. Ja jos löydämme uusia hiukkasia, maailmankuva avartuu hyvinkin äkkiä, koska teoreetikoilta on loppunut vahvat ennusteet ja tämä voisi olla jotakin hyvin uutta, mutta oli tilanne kumpi vain. Pääsemme tänne maailmankaikkeuden vakauden reunalle tai sitten tutkimaan uusia hiukkasia, niin tulevaisuus näyttää varsin loistavalta. Kiitoksia. Kiitos professori Voutilainen ja meillä on jälleen aikaa kysymyksille. Varmasti jotain kysyttävää näin dramaattisen aiheen jälkeen on. Olemmeko täällä vielä huomenna ylipäänsä siellä? Yes, kiitos esityksestä. Mitä toi sitten, kun se on nyt tuossa keltaisessa välissä, tuo metastabiili-alue, niin mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Just puhuit, että joo, että voitaisiin varmistaa, että onko tuolla punaisella vai vihreällä alueella, niin onko se mahdollista, että se vaan jäisi tuohon keltaiselle alueelle, ja mitä se sitten tarkoittaisi? Joo, se on ihan mahdollista. Se käytännössä kaksi helpointa selitystä olisi, että se vihreä reuna on väärässä paikassa. Eli meiltä teoriasta puuttuu jotain uusia hiukkasia kenttiä, jotka hieman laajentaisivat sitä vakaata aluetta. Tämä on itse ihan hyvä ennuste, että on supersymmetriaa tai muuta, jotka vakauttaa se maailmankaikkeuden. Mutta toinen mahdollista on se, että se jää siihen. Ja silloin käytännössä se, jossa Higgsin kytkentä menee negatiiviseksi, eli meillä ei olekaan enää energian minimiä, vaan se onkin huippukohti ja lähdetään valumaan alaspäin. Tarkoittaa, että se teoria ei voi päteä enää sitä suuremmilla energioilla. Ja silloin voitaisiin odottaa, että sillä energiaskaalalla viimeistään löytyy uusia hiukkasia. Ne voi toki löytyä paljon aikaisemminkin, mutta vähintään siinä vaiheessa. Kiitos. Kiitos. Oliko muita kysymyksiä vielä? Ei näytä olevan. Selvä juttu. Kiitetään puhujaa uudelleen. Kiitos Mikko. Hyvä. Kiitoksia. Seuraava puhujamme Katrianne Lehtipalo on ilmakehätieteiden professori Helsingin yliopistossa. Hän tutkii monitieteisesti ilmakehän pienhiukkasten syntyä, kasvua ja dynamiikkaa sekä niiden vaikutusta pilvien muodostumiseen ja ilmastoon. Lehtipalo johtaa Suomen osuutta CERNin Cloud-kokeessa, jossa tutkitaan kontrolloidussa ympäristössä hiukkassuihkuja hyödyntäen aerosolifysiikkaa ja ilmakemiaa. Professori Lehtipalo on alansa tunnustettu asiantuntija ilmakehätutkimuksen mittalaitteiden, analyysimenetelmien ja kenttäkampanjoiden suunnittelussa, kehittämisessä ja johtamisessa. Hän on saanut useita tunnustuksia tieteellisestä työstään, muun muassa Suomalaisen tiedeakatemian Väisälän palkinnon ja Maailman kulttuurineuvoston erikoistunnustuksen. Professori Lehtipalo työskentelee Helsingin yliopiston ilmakehätieteiden keskus Inarissa sekä Ilmatieteen laitoksessa. Hän on julkaissut yli 160 tieteellistä artikkelia ja hänen artikkeleitaan on julkaistu sekä hänen oman alansa johtavissa tieteellisissä lehdissä että laaja-alaisissa tieteen huippulehdissä, kuten Nature ja Science. Hänen julkaisuillaan on yli 10 000 viittausta. Professori Lehtipalo puhuu meille tänään otsikolla CERN-tutkimusta kosmisista säteistä ilmakehän pienhiukkasiin ja ilmastoon. Ole hyvä. Kiitos Antti ja hyvää iltapäivää kaikille. Eli tässä esityksessä palataan nyt täältä maailmankaikkeuden tasolta vähän lähemmäs maapalloa ja tarkemmin sanottuna siis ilmakehään. Ja katsotaan, kun saadaan sieltä kalvot esille. Aha, joo. No niin, nyt ollaan esityksen alussa. Ja tosiaan mun oma tutkin itsekin hiukkasia, mutta nyt tässä alussa on syytä määritellä, että liikutaan vähän eri kokoskaalassa kuin täällä CERNin kokeissa.
yleensä. Eli me tutkitaan tässä Cloud-kokeessa ilmakehän pienhiukkasia, jotka on siis kiinteitä tai nestemäisiä hiukkasia, jotka leijuu jossakin kantajakaasussa. Ja esimerkiksi tuolla nyt, jos liikutte ulkona, niin voitte huomata, että ilmassa on tosi paljon katupölyä. Ja se on tämmöinen tyypillinen esimerkki aerosolihiukkasesta. Ja se on taas koko luokaltaan täällä niin kuin mikrometriluokkaa, eli tämmöinen aika isohko aerosolihiukkanen. Kun taas me täällä Cloud-kokeessa pyritään selvittämään erityisesti niin kuin kaikista pienintä koko skaalaa lähellä molekyylitasoa, jossa nämä hiukkaset sit syntyy, eli puhutaan muutamista nanometreistä. Ja aerosolihiukkasia tosiaan pääsee ilmaan hyvinkin monenlaisista lähteistä, sekä luontaisista lähteistä, esimerkiksi tulivuorista, aavikoista, kasvillisuudesta, mutta sitten myös tietenkin ihmisen toiminta, erityisesti kaikki polttoprosessit tuottaa hiukkasia. Ja hyvin suuri osa näistä ilmakehän hiukkasista itse asiassa syntyy tiivistymällä kaasuista. Ja tämä on hyvin monimutkainen prosessien ketju, jossa tapahtuu sekä kemiallisia että fysikaalisia reaktioita. Ja hyvin usein me ei tunneta näitä tämän prosessin yksityiskohtia, ja juuri niitä on pyritty sitten näiden CERNin kokeiden avulla selvittämään. Ja yksi kysymys, joka oli pitkään ilmassa, on, että miten vaikuttavatko kosmiset säteet ilmakehän hiukkasten muodostumiseen. Eli kosmiset säteethän tuottaa ilmakehässä varattuja molekyylejä, eli ioneja, ja sitten tämä sähkövaraus siirtyy erilaisille molekyyleille, joista osa voi tiivistyä näiksi hiukkasiksi. Ja joskus oli tämmöisiä teorioita, että kosmisten säteiden ja maapallon lämpötilan välillä voisi olla jonkinlainen yhteys, joten sitten tämä Cloud-projekti perustettiin CERNiin selvittämään, että onko tämä yhteys todellinen ja tapahtuuko se erityisesti tämän hiukkasmuodostusprosessin kautta, koska teoriassa me tiedetään, että tämmöinen sähkövaraus voi helpottaa sitä näiden kaasujen tiivistymistä hiukkasiksi. Ja Cloud-projektissa on tosiaan mukana yli 20 instituuttia 13 eri maasta. Suomessa Helsingin yliopiston lisäksi Itä-Suomen yliopisto ja Ilmatieteen laitos. Ja meidän tärkeimmät tutkimusaiheet on tämä aerosolihiukkasten muodostumisprosessi, mutta sitten toisaalta myös se, miten näiden aerosolihiukkasten ympärille tiivistyy vesihöyryä, jolloin ne voi toimia pilvipisaroiden tiivistymisytiminä. Ja sitä kautta pilvethän tietysti vaikuttaa meidän ilmastoon, joten sen takia tämä on hyvin tärkeä tutkimuskohde, ja näiden yksityiskohtien selvittäminen voi sitten auttaa vähentämään esimerkiksi ilmastomallien epävarmuuksia. Cloud-kammio CERNissä näyttää tältä, eli se on tämmöinen suuri huoneen kokoinen säiliö käytännössä, johon sitten laitetaan sisälle ilmaa. Ja sitten siinä on hyvin monimutkainen kaasusysteemi, jonka perusteella sinne tehdään pieni keinotekoinen ilmakehä ja laitetaan juuri ne lähtöaineet, joita me halutaan. Sitten me käytetään niitä CERNin protonisynkrotronia tuottamaan keinotekoisia kosmisia säteitä, jolloin me voidaan vaihtaa näiden varattujen hiukkasten ja molekyylien määrää siellä kammiossa ja siten tutkia, onko tällä kosmisella säteilyllä vaikutusta tähän hiukkasten muodostumisprosessiin. On kuullut arviota, että todennäköisesti se ilma, joka meillä siellä kammion sisällä on maailman kalleinta ilmaa, koska tosiaan sitä ei voi esimerkiksi valmiina ostaa missään kaasupullossa, vaan me sekoitamme sen ilman kryogeenisesta hapesta ja typestä, ja sitten sinne voidaan lisätä pieni määrä näitä lähtöaineita, josta me uskotaan hiukkasia muodostuvan myös ilmakehässä. Eli tämä on yksi esimerkki kokeesta, jossa me sekoitettiin rikkihappoa, ammoniakkia, sitten erilaisia orgaaneja,
orgaanisia yhdisteitä, joita voi esimerkiksi kasvillisuudesta päästä, ja sitten typen oksideja, joka on taas pääosin ihmisten tuottama ilmansaaste muun muassa liikenteestä peräisin. Sen jälkeen, kun me tehdään näitä kokeita, meidän täytyy valita sinne aina sopivat olosuhteet, jotka vastaa jotakin ilmakehän osaa, jota me halutaan tutkia. Eli valitaan käytännössä lämpötila, sitten UV-säteilyn määrä. UV-säteilyhän käynnistää ilmakehässä kaikki kemialliset reaktiot, joten se on hyvin tärkeä näiden hiukkasmuodostusprosessien kannalta. Ja sitten tosiaan valitaan, että minkälainen ionisaatiotaso me halutaan. Eli me voidaan tehdä kokeita, jossa me poistetaan kaikki sähkövaraukset. Sitten voidaan käyttää luontaista kosmista säteilyä tai sitten näitä hiukkaskiihdyttimen tuottamaa ylimääräistä säteilyä. Sen jälkeen, kun nämä tavallaan asetukset on valittu, me havainnoidaan, mitä siellä kammion sisällä tapahtuu. Eli jos siellä alkaa muodostumaan hiukkasia, niin ensin nämä pienet kaasumolekyylit törmäilee toisiinsa muodostaen pieniä molekyyliryppäitä, ja sopivissa olosuhteissa nämä ryppäät sitten kasvaa, kun niiden ympärille tiivistyy enemmän ja enemmän erilaisia kaasumaisia lähtöaineita. Ja sitten me pyritään seuraamaan tämän prosessin eri osia hyvinkin tarkasti siellä tämän koko kokeen ajan. Ja siihen tarvitaan hyvin iso joukko erilaisia mittauslaitteita. Eli aerosolihiukkasten kokoskaala myös sieltä nanometreistä mikrometreihin on niin laaja, että niitä ei tavallaan voi mitata yhdellä mittalaitteella, vaan siellä on hyvin tosiaan iso joukko eri instrumentteja tutkimassa niitä erikokoisia hiukkasia ja myös eri ominaisuuksia. Eli mehän halutaan tietää muodostuvien hiukkasten määrä, mutta myös niiden koko ja koostumus ja myös esimerkiksi millä tavalla ne voi aktivoitua näiksi pilvipisaroiksi. Ja me Helsingin yliopistossa ja erityisesti mun tutkimusryhmässä on erityisesti pyritty kehittämään mittalaitteita, jolla me voitaisiin mitata näitä kaikista pienimpiä muodostuvia hiukkasia siellä ihan muutaman nanometrin kokoskaalassa. Et aiemmin aerosolifysiikan laitteet ei ole näitä pystynyt havaitsemaan, joten meidän täytyy itse kehittää näitä laitteistoja. No, Cloud-koe on nyt jatkunut reilut 10 vuotta ja sinä aikana on saatu hyvin tavallaan perustavanlaatuisia tuloksia, jolla on opittu hirveän paljon enemmän tästä hiukkasmuodostusprosessista, erityisesti siellä molekyylitasolla. Eli jos tavallaan näitä päätuloksia miettii, niin ensinnäkin havaittiin, että potentiaalisia lähtöaineita, eli siis kemiallisia yhdisteitä ilmakehässä, jotka voi muodostaa hiukkasia, on paljon enemmän kuin mitä uskottiin esimerkiksi 20 vuotta sitten, jolloin ihmiset ajatteli, että rikkihappo on kaikista tärkein määräävä lähtöaine. Eli rikkihappoahan syntyy ilmakehässä rikkidioksidin hapettuessa. Mutta nyt on huomattu, esimerkiksi viime aikana me ollaan tutkittu paljon jodihappoa, eli sitä taas muodostuu, kun merestä pääsee ilmaan jodia, ja se hapettuu muodostaen jodihappoa. Eli tämä on yksi viimeaikoisista isoista löydöistä, että jodihappo yksistään myös muodostaa hiukkasia, ja tällä on merkitystä erityisesti sitten arktisilla ja polaarialueilla. Ja niinpä havaittiin, että tosiaan hiukkasmuodostusta voi tapahtua myös pelkästään tämmöistä luontoperäisistä lähtöaineista, eli ei pelkästään ihmisten tuottamista ilmansaasteista. Kuitenkin täytyy sanoa, että nämä ihmisperäiset lähteet on hirveän merkittäviä nykyilmakehässä hiukkasmuodostuksen kannalta. Senhän näkee jo pelkästään siitä, että kaupunkialueilla ilma on paljon saastuneempaa, siellä on paljon enemmän näitä hiukkasia sekä suoraan tullut näistä eri lähteistä, mutta muodostunut myös näiden kemiallisten reaktioiden seurauksena. Myös mitä on havaittu, että tosiaan ionisaation ja näiden kosmisten säteiden vaikutus on mitattava, me voidaan se havaita, ja sillä on merkitystä erityisesti tämmöisissä hyvin puhtaissa tilanteissa, jossa
nämä jonit auttaa stabiloimaan näitä muodostuvia hiukkasia. Sen sijaan tilanteissa, jossa meillä on paljon esimerkiksi ilmansaasteita, niin ne vaikuttaa paljon enemmän kuin jonit keskenään. Eli nykyilmakehässä ilmansaasteet ja myös erilaiset tekijät, kuten lämpötila, näyttää olevan huomattavasti määräävämpiä kuin esimerkiksi jonisaatio. Ja tämä oli siis tämän hiukkasmuodostusprosessin kannalta. Eli yhteenvetona voidaan sanoa, että Cloud-kokeiden avulla on päästy selvittämään aerosolihiukkasten muodostumisprosessia molekyylitasolla tarkemmin kuin mitä aikaisemmin tiedettiin, ja ilmakehätieteissähän tämä Cloud-projekti CERNissä on hyvin tavallaan erityislaatuinen koe, eli me tehdään harvoin ihan näin isoja kokeita ja näin isolla kokoonpanolla. Me voidaan tässä Cloud-kammiossa simuloida hyvin tarkasti ilmakehän eri olosuhteita, alkaen täältä maanpinnalta, mutta myös sitten tänne ylempiin ilmakehän kerroksiin. Ja se on tietysti tosi tärkeää, jos me halutaan tutkia pilvien muodostumista, koska pilvet yleensä syntyy korkeammalla ilmakehässä, joten meidän täytyy pystyä myös kokeellisesti tutkimaan niitä olosuhteita, sillä on paljon esimerkiksi kylmempää kuin maanpinnalla, mikä vaikuttaa merkittävästi siihen, minkälaisista aineista hiukkasia voi muodostua. Toisekseen me tehdään paljon yhteistyötä sitten myös mallintajien kanssa, jotka pyrkii lisäämään näihin globaalimalleihin näitä uusia hiukkasten muodostumismekanismeja, joita me ollaan kokeellisesti Cloud-kammiossa selvitetty, jotta voidaan sitten tarkentaa niitä arvioita, että kuinka paljon hiukkasten muodostuminen esimerkiksi vaikuttaa maapallon säteilypakotteeseen ja kuinka paljon ihminen on siten muuttanut ilmastoa näiden tuottamalla eri aineita, jotka voi tiivistyä hiukkasiksi. Tässä oli yhteenveto Cloud-kokeesta ja toivotaan, että meillä on aikaa muutamille kysymyksille. Kiitos professori Lehtipalo. Meillä todella on aikaa kysymyksille. No niin, nyt täällä taisi olla ensimmäinen tässä. Juska tuossa reunassa. Hei, kiitos havainnollisesta esityksestä. Koska varmaan en ole ainoa, joka on huolestunut tästä nopeasti muuttuvan ilmaston aiheuttamista riskeistä, niin mä ymmärsin, että tämä teidän tieto auttaa tekemään niin kuin luotettavampia ilmastomalleja. Mutta näettekö, että on myös mahdollista, että jonain päivänä tätä tietoa näistä hiukkasista ja aerosoleista niin tultaisiin hyödyntämään myös sellaisena tilanteessa, jossa haluttaisiin tehdä joku interventio ilmastoon, eli ihminen haluaisi hidastaa ilmastonmuutosta? Joo, tämä onkin mielenkiintoinen aihe. Siis tämä on kysymys, joka ihan varmasti nousee esille ja on noussutkin esille. Ja on tärkeää, että meillä tavallaan tutkijoina on vastaus siihen, että mitä voidaan tehdä ja millaisia vaikutuksia sit voisi olla, jos mietittäisiin tämmöisiä interventioita. Eli me tiedetään, että aerosolihiukkasilla on ilmastovaikutuksia, eli tämä on selvästi potentiaalinen, mutta mitä täytyy aina korostaa, että ilmakehä on hirveän monimutkainen ja on tosi vaikea tietää kaikki mahdolliset tavallaan niin kuin palauteilmiöt. Eli tässä pitää myös muistaa sit tehdä tämä riskianalyysi huolellisesti. Eli me ei varmasti ihan kaikkia näitä palauteilmiöitä edes vielä ymmärretä. Eli tämä on selvästi asia, jota pitää lisää tutkia. Kiitos. Tuolla taisin nähdä käden. Kiitoksia. Tuossa kun mainitsit nuo jodihapot, niin rupesin miettimään, että onko siis kyseessä napa-alueilla, jotka on tyypillisissä ilmastomalleissa ja muissa vähän poikkeuksellisia alueita muutenkin, niin onko siinä kyse siis ensisijaisesti siitä, että ne on ikään kuin aiemmin huomioimaton luonnollinen osa, joka valtameristä tulee sinne, vai onko niillä jotain kenties aiemmin muita huomioimattomia kiinnostavia kytkentöjä, mitkä liittyy sitten muihin teidän tutkimiin aineisiin siellä? Joo,
Tässä on oikeastaan 2 syytä, miksi tämä on ollut uusi havainto. Eli ensinnäkään me ei olla pystytty aikaisemmin mittaamaan suoraan näitä jodiyhdisteitä, erityisesti jodihappoa, joka näyttää olevan se kriittinen komponentti, joka muodostaa hiukkasia. Eli sen takia tätä ei havaittu aikaisemmin, just erityisesti napa-alueella. Toiseksi näyttää siltä, että jostain syystä näiden jodiyhdisteiden määrä on aika voimakkaasti kasvanut nyt viimeisten vuosikymmenien aikana. Ja tähän on luultavasti syy on merijään väheneminen, joka muuttaa sitten olosuhteita siellä napa-alueilla. Joo. Oliko tämä siis sekä pohjoisella että eteläisellä napa-alueella tasainen nousu, mikä on siis havaittu, vai onko esimerkiksi niin, että pohjoisen alueen avautumisen yhteydessä lisääntyneen liikennöinnin ja muun myötä se olisi erityisesti havaittavissa pohjoisella napa-alueella? Muistaakseni tämä tutkimus, johon viittaan, on pohjoiselta alueelta, mutta mä en ole tästä nyt ihan 100 varma. Ja tosiaan niin kuin tämä jodihappo pääosin tulee sieltä niin kuin meressä tapahtuvasta biologisesta aktiivisuudesta, ei niinkään ihmistoiminnasta. Mutta näitä jodiyhdisteitä kyllä mitataan ihan ympäri maapalloa ja myös meidän tutkimusryhmällä on mittauksia eri paikoista. Eli sitten se riippuu vaan tavallaan pitoisuuksista, milloin ne pitoisuudet on niin suuria, että ne olisi merkittäviä esimerkiksi hiukkastuotannon kannalta. Kiitos. Onko vielä kysymyksiä? Aikaa olisi. Ei näy. Selvä, kiitetään professori Lehtipaloa vielä. Seuraava puhujamme, Aleksi Vuorinen, on teoreettisen hiukkasfysiikan professori Helsingin yliopistossa. Hän tutkii kvanttikenttäteorioiden, erityisesti kvanttiväridynamiikan eli QCD:n ennustaman aineen ominaisuuksia korkeilla lämpötiloilla ja tiheyksillä, missä hänen tutkimusryhmänsä edustaa aivan alan kansainvälistä huippua. Hänen viimeaikainen tutkimuksensa on keskittynyt neutronitähtiin, joiden ytimistä hän pyrkii löytämään kokonaan uudenlaisen aineen olomuodon, mikä on herättänyt suurta kiinnostusta myös mediassa. Vuorinen on työskennellyt useita vuosia Yhdysvalloissa ja Keski-Euroopassa, muun muassa CERNin Senior Fellowna 2008–2009. Hän on julkaissut 85 tieteellistä artikkelia sekä 1 oppikirjan, joihin on viitattu yhteensä yli 6000 kertaa. Professori Vuorinen on saanut useita tunnustuksia ja palkintoja tieteellisestä työstään sekä yli 6 miljoonaa euroa kilpailtua rahoitusta, mukaan lukien erittäin arvostetun Alexander von Humboldtin säätiön Sofia Kovalevskaja-palkinnon, ERC:n Consolidator Grantin sekä useita Suomen Akatemian rahoituksia. Professori Vuorinen puhuu meille otsikolla Hiukkaskiihdyttimistä gravitaatioaaltoihin, maailmankaikkeuden tiheintä ainetta etsimässä. Ole hyvä. Yes. Kiitos Antti. Ja tervetuloa tänne synttäribileisiin myös mun puolesta. Eli mä tosiaan tulen puhumaan hiukkasfysiikasta, mutta vähän eri näkökulmasta kuin Mikko aikaisemmin tänään. Eli mä tulen käyttämään hiukkasfysiikan laboratoriona en niinkään LHC:tä CERNissä, vaan suurimmaksi osaksi vähän eksoottisempia ja kauempana meistä olevia kohteita. Mutta missä tässä oikeastaan on pohjimmiltaan kyse? Sen tutkimuksen, josta mä tänään puhun teille, niin se voisi tavallaan tiivistää siihen vähän lapsellisenkin kuuloisen kysymykseen, että mitä tapahtuu, jos ihan tavallista ainetta vaan puristetaan kasan rajatta. Eli ihan konkreettisesti voitte ajatella, että laitetaan joku metallikimpale hydraulisen puristimeen ja katsotaan, mitä tulee ulos. No, kaikki tiedätte, se on tänäänkin useampaan kertaan sanottu, että kaikki tavallinen aine koostuu atomeista, ja atomit itsessään on mitä suurimmassa määrin tyhjää täynnä. Eli käytännössä koko yksittäisen atomin massa tulee sen ytimestä, jonka läpimitta on vain noin 100,000 koko sen atomin läpimitasta. Silloin opportunistinen ajatus, mikä tulee ainakin mulle helposti mieleen, on se, että laitetaan sitten atomeita johonkin puristimeen ja katsotaan, että voisiko sen tyhjän tilan ihan vaan puristaa pois.
No, se ei varmaan yllätä kovin montaa, että se ei ihan näin helposti käy, koska tuo puristin itsessään koostuu atomeista ja atomaarisesta aineesta, mutta onneksi maailmankaikkeudesta löytyy kaikenlaista muutakin. Yksi ajatus, joka sopisi hyvin tämän synttäripäivän teemaan, on tietysti hiukkaskiihdyttimet. Ja siinä tavallaan päästäänkin aika lähelle sitä, mitä halutaan. Eli CERNin LHC:ssä esimerkiksi niin törmäytetään protoneita ja myös lyijy-ytimiä toisinsa lähes valon nopeutta kulkevia protoneja ja lyijy-ytimiä, ja silloin saadaan hyvin lyhyeksi aikaa muodostettua sellaista ainetta, joka on äärimmäisen kuumaa, jonka energiatiheys on valtavan iso. Mutta tämä ei kuitenkaan ihan vastaa siihen kysymykseen, että minkälaista on tavallinen aine puristettuna äärettömän paljon kasaan, koska ensinnäkin se systeemi on elossa vain hyvin, hyvin lyhyen aikaa, ja toisekseen sen energiatiheys on suuremmaksi osaksi lämpötilan aikaansaamaa, eikä baryoonitiheyden, eli siellä ei tavallaan niin kuin ainetta ole niin paljon kuitenkaan. No sitten voisi ajatella varhaista maailmankaikkeutta, joka on myöskin äärimmäisen kuuma ja tiheä systeemi hyvin lähellä tai hyvin pian Big Bangin alkuräjähdyksen jälkeen, mutta siinä on pikkusen sama ongelma, eli siellä se energiatiheys on suuremmaksi osaksi nimenomaan lämpötilan, eikä niin kuin baryoonitiheyden tai baryoonikemiallisen potentiaalin aikaansaamaa. Ja lisäksi tietysti varhainen maailmankaikkeus on hyvin kirjaimellisesti historiaa. Sitten me päästään jo lähemmäksi niin sanottua oikeaa vastausta, eli myös voisi ajatella ehkä tai tulla mieleen mustat aukot, joiden sisällä tapahtumahorisontin sisällä on todella äärettömän tai sanotaan äärimmäisen tiheää ainetta, tiheämpää ainetta kuin missään muualla meidän maailmankaikkeudessa. Mutta käytännössä sellainen laboratorio, josta edes valo ei pääse pakoon, niin ei ole kauhean kätevä. Me ei saada minkäänlaista informaatiota tapahtumahorisontin sisältä, joten vaikka me tiedetään, että siellä jotain hyvin tiheää ainetta onkin, niin siitä se ei kauheasti meidän tutkimusta hyödynnä. No, varmaan olette jo Antin alustuksesta lähtien arvanneet, mikä on se oikea vastaus kysymykseen, mistä sitä kaikkein tiheintä ainetta löytyy. Eli avaruudesta löytyy myös sellaisia hyvin eksoottisia kohteita kuin neutronitähtiä, jotka on sellaisia astrofysikaalisia kohteita, jotka on tavallaan niin lähellä mustaa aukkoa kuin mahdollista, mutta silti ei ole romahtaneet mustaksi aukoksi. Eli neutronitähdet ihan samalla tavalla kuin kevyet mustat aukot on syntynyt ainakin useimmiten supernova-räjähdyksessä, jossa siis iso, sanotaan 10 auringon massan tai isompi tähti on räjähtänyt ja sitten sen ydin on romahtanut kasaan. Jos se alkuperäinen tähti on hyvin massiivinen, niin lopputuote on yleensä musta aukko, mutta vähän kevyemmillä, kuitenkin hyvin raskailla tähdillä lopputuote on tämmöinen neutronitähti, jossa gravitaatioluhistuminen mustaksi aukoksi on keskeytynyt aivan viime hetkillä. Eli se tavallaan tähden ydin on romahtanut sellaiseen tilaan, jossa jäljellä on enää yksittäisiä neutroneita ja protoneita aivan vieressä, mutta niiden välinen repulsio kuitenkin just riittää pysäyttämään sen gravitaatioromahtamisen. Tällaiset objektit, neutronitähdet, on ihan käsittämättömän tiheitä. Eli siellä jopa 2 auringon massaa tai vähän yli sen tavaraa on puristettu käytännössä tämmöiseksi pääkaupunkiseudun kokoiseksi palloksi tai pääkaupunkiseudun kokoisen pallon sisään. Siten, että jos ajattelee vaikka koko ihmiskunta, yli 8 miljardia ihmistä, niin meidät kaikki pitäisi ihan konkreettisesti rutistaa yhden sokeripalan sisään ennen kuin me päästäisiin tällaisiin tiheyksiin. Se on todella aika väkivaltainen vertaus, sori siitä, mutta aika hurjia tiheyksiä. Mutta se, minkä takia teoreettisena hiukkasfyysikkona mä olen niin kiinnostunut neutronitähdistä, niin se ei millään tavalla liity tähän väkivaltaiseen kuvaan, vaan se liittyy siihen, että kaikkein massiivisimpien neutronitähtien sisällä, ihan niiden keskustassa, aineen tiheys voi itse asiassa ylittää jopa 5 niin sanottua saturaatiotiheyttä, jossa yksi saturaatiotiheys vastaa suurin piirtein yhden neutronin tai protonin tiheyttä. Ja ihan samalla tavalla kuin niissä LHC:n raskasjonitörmäyksissä voidaan muodostaa niin sanottua kuumaa kvarkigluoniplasmaa, joka siis koostuu kvarkeista ja gluoneista, eli alkeishiukkasista. Siellä edes neutronit ja protonit ei pysy kasassa, niin voi olla, että myös neutronitähtien, ainakin massiivisimpien neutronitähtien sisällä aine on tämmöisessä hyvin eksoottisessa olomuodossa kvarkkiaineessa. Mutta miten ihmeessä tällaisia niin valovuosien päässä meistä, ehkä 10 satojen valovuosien päässä meistä olevista pienistä palloista voidaan saada mitään informaatiota ulos?
Tämä on ehkä se kaikkein hämmästyttävin yksityiskohta, ainakin mun intuition vastainen mitä suurimmassa määrin. Eli selitys tähän löytyy siitä, että yleinen suhteellisuusteoria yhdistää kaksi hyvin erityyppistä suuretta. Eli neutronitähtiaineen niin sanottu tilan yhtälö, eli sen neutronitähtiaineen energiatiheyden ja paineen välinen relaatio, on yksi yhteen vastaavuudessa neutronitähtien mahdollisten massojen ja säteiden muodostaman niin sanotun massasäderelaation kanssa. Tämä on suoraa seurausta niin sanotusta Tolman-Oppenheimer-Volkov-yhtälöistä, jotka tässä te näettekin taululla. Ja se todella tarkoittaa sitä, että jos me pystytään mittaamaan hyvin tarkasti monen neutronitähden massa ja säde, me pystytään päättelemään siitä, minkälaista ainetta niiden neutronitähtien sisällä on, ja jopa onko siellä kvarkkiainetta vai ei. Ja tämä hämmästyttävä fakta on johtanut siihen, että tavallaan kaksi hyvin kaukana toisistaan olevaa fysiikan alaa, eli teoreettinen hiukkas- ja ydinfysiikka ja toisaalta havainnoiva astrofysiikka, on löytänyt viime vuosina toisensa. Ja tavallaan neutronitähdistä on tullut tämmöinen niin kuin hiukkaskiihdytin kokeiden kilpailija laboratoriona hyvin tiheälle ydin- ja kvarkkiaineelle. Mutta mennään sitten vähän konkreettisemmin ihan yksittäisiin projekteihin, eli mitä se pitää sisällään, kun me tosiaan, niin kuin Antti mainitsikin, niin mun ryhmässä pyritään osoittamaan, että näitä kvarkkiaineytimiä on olemassa. No kaikki lähtee liikkeelle hiukkasfysiikasta. Kaikki lähtee liikkeelle siitä, että me tunnetaan ihan täsmälleen se teoria, joka kuvaa kvarkkeja ja gluoneja ja niiden välisiä vuorovaikutuksia, ja myös atomiytimien ominaisuuksia, nukleonien ominaisuuksia ja niiden vuorovaikutuksia keskenään. Tämän teorian nimi on kvanttikromodynamiikka, eli QCD, ja me osataan kirjoittaa niin sanottu funktionaali integraali, josta QCD-aineen ominaisuudet pystyttäisiin periaatteessa laskemaan. No, ikävä kyllä kukaan ei osaa ääretön ulotteista funktionaali-integraalia ratkaista, vaan meidän pitää käytännössä tehdä erilaisia approksimaatioita. Se, mitä mun ryhmässä Helsingissä on tehty jo pitkään, on, että me ollaan työskennelty hyvin korkeilla tiheyksillä, sellaisilla tiheyksillä, joissa QCD:stä tulee heikommin vuorovaikuttava, ja me voidaan käyttää niin sanottua häiriöteoriaa, eli laskea toi funktionaali-integraali semmoisessa ekspansiossa, jonka parametri on tämän QCD-teorian kytkinvakio. Tämä johtaa sitten tuloksiin esimerkiksi just kvarkkiaineen paineelle, jotka on sitä tarkempia, mitä korkeampiin tiheyksiin me mennään. No ne tiheydet, mitä esimerkiksi tässä kuvassa nähdään, mitkä vastaa noita baryonikemiallisia potentiaaleja, jotka on useita niin sanottuja gigaelektronivoltteja, ne on paljon korkeampia kuin mitä neutronitähtien sisällä oikeasti löytyy, mutta siitä huolimatta näitä tuloksia pystytään käyttämään hyväksi laskuissa, joissa me yritetään selvittää, mitä neutronitähtien sisällä tapahtuu. Eli tämä liittyy siihen, että ydinfysiikan mallit tai ylipäätään ydinfysiikka pystyy antamaan meille tämän neutronitähtiaineen tilan yhtälön vain suurin piirtein yhteen saturaatiotiheyteen, eli yksittäisen neutronin tiheyteen, mikä ei riitä lähellekään neutronitähtien kuvaamiseksi, mutta onneksi meillä on myös tämä niin sanottu PQCD, perturbatiivisen QCD:n antama kvarkkiaineen tilan yhtälö, josta mä äsken kerroin. Kun nämä kaksi tulosta liittää toisiinsa, niin on mahdollista tehdä tämmöisiä täysin malliriippumattomia laskuja, eli laskuja, joissa ei tavallaan yksinkertaisteta sitä QCD-teoriaa millään lailla, vaan annetaan tämän QCD-aineen tilan yhtälön käyttäytyä kaikilla mahdollisilla tavoilla tuossa tunnettujen matalan ja korkean tiheyden rajojen välissä, ja sitten annetaan neutronitähtihavaintojen, eli esimerkiksi niiden mun mainitsemien massa- ja sädemittausten sitten rajoittaa mahdollista tilan yhtälön muotoa tuossa välissä. No, tässä siirrytäänkin sitten ihan hetkeksi astrofysiikkaan, eli mitkä on niitä havaintoja, jotka kertoo meille siitä, että minkälaisia neutronitähdet on. No, massa ja säde on molemmat tietysti hirvittävän tärkeitä suureita tämän massasäderelaation tärkeän roolin ansiosta, mutta valitettavasti on hyvin vaikea tehdä samanaikaisia massan ja säteen mittauksia. Massa itsessään on suht helppo, tai helppo, kaikki on suhteellista, mutta on kuitenkin suure, joka pystytään määräämään käyttäen hyväksi erilaisia yleisen suhteellisuusteorian ominaisuuksia, ja erityisesti neutronitähtien havaintoja niin sanotussa binäärisysteemissä, jossa ne kiertää jotain kumppanitähteä.
Ja meillä on nyt tähän mennessä aika monenkin kymmenien tähtien massa mitattu hyvin tarkasti, ja tiedetään esimerkiksi, että yli 2 auringonmassan neutronitähtiä on olemassa. Ihan viime vuosina niin sanottu NICER-satelliitti, joka on kansainvälisellä avaruusasemalla, jonka kuvan te näette tuolla, niin se on pystynyt myös mittaamaan säteitä huomattavasti aiempaa tarkemmin. Ja nykyään tosiaan tiedetään, että melkein kaikkien neutronitähtien säteet on noin 12 ja 13 kilometrin välissä. Mutta neutronitähdet ei suinkaan vaan möllötä tuolla jossain kaukana avaruudessa yksinään, vaan silloin tällöin harvoin, mutta kuitenkin 2 neutronitähteä myös voi törmätä toisiinsa. Ja nämä neutronitähtitörmäykset on ihan järkyttävän väkivaltaisia tapahtumia, joissa valtavasti massaa muuttuu energiaksi ihan Einsteinin E on mc² kaavan mukaisesti. Ja suuri osa siitä energiasta säteilee kaikkialle maailmankaikkeuteen gravitaatioaaltojen muodossa. Ja gravitaatioaloilla on semmoinen jännä ominaisuus, että ne saa avaruuden värähtelemään. Ja me pystytään ihan maan päällä hyvin tarkoilla kokeilla niin näkemään se, että kun gravitaatioaalto menee meidän läpi ja päättelemään jotain siitä systeemistä, joka lähetti ne gravitaatioaallot vaikka yli 100 miljoonan valovuoden päässä meistä. Ja 2017 LIGO ja Virgo koeasemat teki ensimmäisen havainnon tämmöistä binäärisestä neutronitähtitörmäyksestä, joka sitten antoi meille erilaista havaintodataa 3 eri muodossa. Ensimmäinen on, että se antoi ylärajan niin sanotulle vuorovesideformabiliteetille, joka kuvaa sitä, että kuinka vahvasti nämä 2 törmäävää tähteä pystyy ennen sitä varsinaista törmäystä vaikuttamaan toistensa muotoihin, kuinka paljon ne pystyy venyttämään toisiaan. Vielä ei ole tehty niin sanotun ringdown-signaalin mittausta, joka sitten tulevaisuudessa tulee toivottavasti kertomaan meille vielä lisää siitä osasta törmäystä, jossa ne 2 tähteä on tavallaan törmänneet jo toisiinsa ja romahtamassa ehkä mustaksi aukoksi. Ja kolmannekseen voidaan myös nähdä sähkömagneettinen signaali ainakin tietyissä törmäyksissä, joka kertoo meille vielä lisää esimerkiksi siitä, että tapahtuuko siellä oikeasti romahdus mustaksi aukoksi. No, toi ensimmäinen 2017 tapahtuva törmäys, siinä se kaikkein tärkein inputti, mitä me saatiin, liittyi tähän vuorovesideformabiliteettiin, joka ihan konkreettisesti kertoo, että kuinka vahvasti niiden 2 törmäävän tähden vuorovesivoimat vaikutti niiden tähtien muotoon. Se antoi meille hyvin tarkan ylärajan, noin 1,4 auringonmassan neutronitähden tälle deformabiliteetille, ja sen avulla me ollaan pystytty tekemään tällaisia malliriippumattomia analyysiä siitä, että miltä se neutronitähden tilan yhtälö oikeasti näyttää, ja me ollaan pystytty muun muassa päättelemään ihan hiljattain pari kuukautta sitten julkaistussa artikkelissa, että ollaan pystytty näyttämään, että hyvin suurella todennäköisyydellä kaikkein massiivisimpien neutronitähtien ytimessä todella on kvarkkiainetta. Ja tämä on päätelty sitä kautta, että aine käyttäytyy aivan kuten kvarkkiaineen on ennustettu käyttäytyvän näissä hyvin massiivisten neutronitähtien ytimissä. Mutta miten tästä eteenpäin? Tämä on hyvin nopeasti kehittyvä tieteenala, neutronitähti, törmäyksiä ja niiden uusia neutronitähtien massa- ja sädemittauksia tulee itse asiassa suhteellisen usein. Nämä kokeet on paljon vähemmän vaativia tietyssä mielessä ainakin rahallisesti kuin hiukkaskiihdytin kokeet, ja niiden avulla niin tämä ala on menossa kovaa vauhtia eteenpäin. Ja meidän ryhmä on mukana, joka on hyvin pitkälti suomalainen, mutta ei suinkaan Suomeen rajoittunut, on mukana etsimässä, toivottavasti pian todella osoittamassa, että tätä kvarkkiainetta löytyy massiivisista neutronitähdistä. Ja tällä tutkimuksella on myös hyvin kiinteä yhteys CERNiin, ja suuri osa niistä tuloksista, joista mä olen tänään puhunut, niin on ihan fyysisesti ainakin osittain laskettu CERNissä, koska osa meidän porukasta on melkein koko ajan siellä. Esimerkiksi Aleksi Kurkela, joka on tuossa keskellä, niin oli CERNissä yhteensä 7 vuotta. Nyt pari vuotta sitten muutti Norjan Stavangeriin, ja mäkin tosiaan olin aikoinaan 2008-2009 CERNissä, ja meillä on myös hyvin kiinteät yhteydet tähän ALICE-kokeeseen, jossa sitten pyritään tutkimaan kvarkkigluoniplasmaa, eli tämän kvarkkiaineen semmoista serkkua, ei ihan identtistä kaksosta, mutta ainakin serkkua, jota siellä LHS:ssä pystytään muodostamaan ja tutkimaan. Kiitos. Kiitos professori Vuorinen, ja meillä on jälleen aikaa kysymyksille. Onko tähän liittyviä kysymyksiä? Noniin.
Mites tuossa neutronitähdessä, kun on sitten hiukkaset on niin kuin siellä kvarkkiklooniplasmassa tai kvarkkiaineena ja on kuitenkin sitten painovoima puristaa sitä tähteä kasaan. Eikö tässä olla sitten alueella, milloin yleinen suhteellisuusteoria rupeaa olemaan niin kuin toiminta-alueensa rajoilla, kun siellä kvanttiilmiöt on kuitenkin valloillaan? Et minkälaista aspektia tämä tuo siihen niin kuin niiden ilmiöiden havainnointia? Voiko siinä olla jotain kysymysmerkkiä siitä, että kuinka hyvin se ymmärretään esimerkiksi se paine, jos se gravitaatio ei toimikaan siinä samalla tavalla, miten me laajempien mittakaavojen mittauksista ollaan havaittu? Toi on tosi hyvä kysymys. Hiukkasfysiikan kannalta sillä ei ole väliä. Eli hiukkasfysiikan kannalta, kun me mennään todella jonnekin 10⁻⁻15 metriä koko luokkaan ja sitten pienempään fysiikkaan, eli nukleonien ja kvarkkien fysiikkaan, niin siellä tavallaan avaruuden kaareutumista ei tarvitse millään tavalla ottaa huomioon. Kun me lasketaan luupeja, me lasketaan niitä ihan Minkowski-avaruudessa, mutta sitten kokonaisuutena tietysti neutronitähtien ominaisuudet on hyvin pitkälti nimenomaan yleisen suhteellisuusteorian määräämiä, ja itse asiassa on paljonkin tutkimusta siitä, että voitaisiinko jotenkin pystyä havaitsemaan poikkeamia yleistä suhteellisuusteoriasta nimenomaan neutronitähtien ominaisuuksia päättelemällä. Ja ehkä tuohon voisi sanoa, että tällä hetkellä se ei ole hirveän helppoa sen takia, että on niin isoja epävarmuuksia, jotka edelleen liittyy ihan tähän 6D-fysiikkaan. Eli koska me ei tunneta tätä tilan yhtälöä niin tarkkaan, niin me ei pystytä tavallaan ilman havaintoja ennustamaan, miltä neutronitähtien pitäisi näyttää. Mutta jos jossain vaiheessa nämä ongelmat poistuu ja joku kvanttitietokone pystyykin simuloimaan niin tarkasti tiheää ydinainetta, että meillä on täsmällinen tilan yhtälö, joka voidaan sitten laittaa TOV-yhtälöiden sisään, niin siinä vaiheessa tämä tilanne voisi muuttua, tai muuttuisikin hirveän paljon. Eli siinä kohtaa me voitaisiin ruvetakin etsimään oikeasti poikkeamia siitä, mitä tavallaan standardimalli plus yleinen suhteellisuusteoria ennustaa. Ja silloin neutronitähdistä voisi tullakin ihan tämmöinen niin kuin uuden fysiikan lähde tai uuden fysiikan koe. Sehän olisi tosi mielenkiintoinen sitten tuonne koealusta esimerkiksi niin kuin ajatuksille, että yleinen suhteellisuusteoria on joillain mittaskaaloilla hieman väärässä, mikä voisi sitten selittää ja valottaa pimeä energia, pimeä aineongelma. Se olisi tosi mielenkiintoinen vaihtoehto, kunhan sitten niitä mittauksia saadaan tehtyä tarpeeksi tarkasti. Joo, ja siis tuon lisäksi voisi ehkä vielä mainita, että niitäkin ajatuksia on esitetty, että voisiko neutronitähdellä olla pimeän aineen ydin, eli voisiko neutronitähdet sisältää pimeää ainetta, joka olisi vaan päätynyt sinne ihan gravitaation vaikutuksesta, ja se on myös sellainen asia, joka ehkä jonain päivänä tulee testattavaksi. Eli jos me nähdäänkin, että kaikki neutronitähdet ei romahda sillä massasäde tasolla yhdelle ainoalle kaksiulotteiselle käyrälle, vaan niitä on laajemmalla alueella, niin yksi selitys sille voisi olla se, että neutronitähdillä on eri kokoisia pimeän aineen ytimiä, ja silloin tavallaan voitaisiin oppia jotain pimeästä aineesta tutkimalla neutronitähtiä. Kiitos. Kiitos. Oliko muita kysymyksiä Aleksille? Nyt mä voisin vielä lopuksi pyytää muut puhujat tähän lavalle ihan hetkeksi, jos voitte tulla. Ja nyt on mahdollisuus kysyä kaikilta puhujilta, jos on kysyttävää vielä jäänyt aikaisemmin. Mulla on itse asiassa yksi Katri-Hannelle. Mikä olisi sulla tai mikä on sun alalla ja tutkimuksessa sellainen suuri tuntematon, minkä haluaisit tietää, ja sitten ehkä siihen liittyen, niin minkälaisen mittalaitteen haluaisit rakentaa, jos ei olisi resursseista kiinni? No, tämä on ehkä yksityiskohta, mutta yksi selvästi niin kuin puuttuva linkki on, että me ei pystytä hirveän tarkasti mittaamaan hyvin pienten hiukkasten kemiallista koostumusta. Ja tähän liittyy suoraan siihen, että millä tavalla ne muodostuu, eli mitkä aineet tiivistyy näiden hiukkasten pinnalle. Eli se ratkaisisi tosi monta kysymystä just tavallaan mun omasta tutkimuksesta, jos meillä olisi hyvä laite, joka mittaisi tämän kemiallisen koostumuksen näistä ihan niin kuin nanometrikokoisista hiukkasista. Sekö ei cloudilla onnistu? No siis cloudissa tehtävien kokeiden avulla, mutta meillä ei ole sitä mittaria, joka me kiinnitetään sinne kammioon. Eli se olisi ihan kuitenkin tehtävissä? Se olisi ihan tehtävissä, joo, kyllä. Tämä vaatii laitekehitystyötä ja sitä toki tehdään monella rintamalla, mutta se on yksi asia, joka on tosi vaikea, koska näillä hiukkasilla on niin pieni massa. Joo, kiitos. Onko yleisöllä tässä vaiheessa, vielä kysyn yhden Mikolta, mikä on sun oma näkemys tästä
vakuumitilasta, että ollaanko me epästabiilissa vakuumissa vai ei. Oletko huolissasi aamuisin, kun heräät, tai ehkä enemmän illalla nukkumaan mennessä? No mä ajattelin näin jännittävästi, että me ollaan ihan tarkkaan siinä reunalla, mutta ollaan kuitenkin sen turvallisessa paikassa. Mä nukun yöni hyvin. Living on the edge. Kyllä, joo. Ja tämähän on sikäli itselle jännittävämpi tilanne ehkä, että silloin päästään sinne Planckin skaalaan asti. Suoraan top-parkkiin, Higgsin bosoonia ja vahvan vuorovaikutusta mittaamalla. Muuten pitäisi tehdä linnunradan kokoinen kiihdytin, mikä voi käydä pikkasen kalliiksi. Okei. Ja tässä vaiheessa voidaan kiittää kaikkia puhujia, tämän päivän puhujia. Ja kiitos yleisölle mielenkiinnosta ja tällä kertaa päätämme tähän.